Osallistuinko mä Eukonkannon MM-kisoihin? No tavallaan, mutta en kilpailijana. Tuumun mukaan Sonkajärvelle Eukonkannon MM-kisoihin kuvaamaan ja kannustamaan Severiä ja Karlaa kohti maailmanmestaruutta. Jännittääkö? Vähän. Ekana päivänä oli vuorossa siis sprinttikisa, jossa on hieman lyhyempi rata kuin huomisissa karkeloissa. Mutta nopein juoksija voittaa tässäkin siis maailmanmestaruuden. Ja mainittakoon tässä kohtaa siis, että ulkona oli 7 astetta lämmintä ja vettä sato. Tässä on menossa sprintin finaalikierros, eli voittaja voittaa himoitun maailmanmestaruuden. Paino! Koska tulee kyytis! Severi ja Karla! Ja sieltä tullaan kova aika 33-13. Seuraavaksi Kaitsu haastatteli tuoreita maailmanmestareita, jonka jälkeen oli vielä joku toinen haastis. Ja niin kuin näette, niin Karlalla oli ehkä ihan pikkusen vilu. Sitten vielä kuvat tuoreista Mualiman mestareista ja hypätään seuraavaan päivään. Seuraavan päivän kisat startattiin hienolla paraatilla, jonka jälkeen itse kilpailut sai alkaa. Mukana oli myös hienoja asuja sekä näytöksiä. Seuraavaksi oli jälleen aika kisata ja tänään vähän pidemmällä matkalla. Tän päivän paras aika tulisi voittamaan myös siis pidemmän matkan maailmanmestaruuden. Severin ja Karlan edessä oleva jenkkisoturi kaatui viimeisessä esteessä, joten he tulivat ensimmäisenä maaliin omasta lähdöstään, mutta riittääkö aika myös toiseen maailmanmestaruuteen? Ootte tällä hetkellä kolmantena, mikä fiilis? Jännittää, nyt toivon, että me pysyttäis kolmantena, että saisi mitalikouraan. Lopputulos oli siis sprintin maailmanmestaruus ja pitkän matkan 4. sija. Seuraavaksi palkintojen jakotilaisuuteen. Mikä on päivän tuote? Take your time and relax. Severi, päivän tuote. Mitä jo? Äijä voit just maailmanmestari. Editoja voi viipata vaan sen. Ekana jaettiin hienoin asupalkinto ja sitten jaettiin sprintin maailmanmestaruus. Palkinnot voittajille ansaitusti ja sitten loppufiilistely. Hieno! Hurraa! Ja kukia! Pitäkää vaan siinä nyt. Video nimitetään. Joo, ja video käy nyt.